Nää on kyllä mielettömiä nämä maisemat täällä. Siis näitä maisemia minä voisin tuijotella ihan siis tuntitolkulla täällä, mutta onneksi mulla on siihen mahdollisuus. Siis tunti toisensa jälkeen. Mut hei, siis tää on ihan pelkkää nautintoa. Eiks vaan? Tutulta alkaa näyttää. Me pysähdyttiin käymään Mikroliinussa hakee vähän lattea veskissä ja sitten hei nää vuoret, kukkulat, nyppylät, mitä nää on? Tuolla on joku tämmönen kaupunki. Vuoren rinteellä. Vai onko tuo kaupunki? En tiedä enää. Tää on ihan mielettömän hienon näköistä. Ja Mime sanoi, mikä tää tuoksu oli? Tää on ihan mun lapsuuden leikkien tuoksu. Mä tunnen tän maan tuoksun. Onks ihanaa olla täällä? Aivan, siis tää on niin mahtava tuoksu. Tää on aivan järkyttävää. Tää on ihan vuosi kotona. Siis ihan, vaikka ollaan ihan kantonissa. Siis aivan käsittämätöntä. Me ollaan nyt täällä saksankielisessä Sveitsin alueessa. Ne on kyllä aivan mielettömän jylhät ja upeat nää kukkulat täällä. Onks nää jo niinku alpit? Ei vielä. Ei vielä. No sitä minäkin. Se mun täytyy sanoa, että ei näytä kamerassa miltään nämä kukkulat ja nyppylät ja jutut täällä. Et kyllä tänne täytyisi ihan itse tulla niin katsomaan, jos nää haluaa nähdä aidon näköisinä. Siis Siis miten voi olla vesi ton väristä? Aivan uskomatonta. Vau. Siis hassu, että me tultiin tunneliin. Ja täällä huurustuu toi lasi niin paljon, että pitää olla pyyhkeet päällä. Siis tästäkään ei enää mitään läpi. En mä tämmöstäkään kokenut ennen. Hassua. Lämmintä ulkona sataa. Lämmintä ulkona sataa, aivan. Nyt alkaa tulla alppeja. Tuolla nimittäin näkyy lumihuippuja. Eihän. Ajatelkaa mikä ihmeellinen juttu täällä Sveitsissä on. Siinä missä muut ympäröivät maat on harrastanut hirveitä sotia, niin Sveitsi on pysynyt neutraalina. Ja muissa maissa on keksitty kaikki kamalia sota-aseita ja hirveitä juttuja ihmisten menoksi. Niin sveitsiläiset on kehittänyt käkikellon. Ja se homman nimi on se, että siinä mä pakkasin mökillä, niin mä jätin hirvettävän paljon meidän vaatteita ja tavaroita, mutta mä en jättänyt meidän käkikelloa. Eli meillä on käkikello tuolla takana tomaatissa tulossa mukaan. Koska aina kun se käkikello kukkuu, niin aina mä ajattelen vaan hyviä juttuja. Oikeastaan se on meidän isiltä tullut. Mutta tämä käkikello kuvastaa nyt meille sitä, että me viedään rauhaa mukanamme eikä sotaa. Sveitsissä muutenkin sen tuntee täällä maaperällä. Se on se syy, miksi mä oon aina pitänyt Sveitsistä. Se on jännä, kun maaperässä ei ole sellaista sodan tuntua ollenkaan. Vaikka onhan täällä ollut kaiken maailman heimosotia, mitä lienee silloin ammoin. Mutta totuus on se, että täällä Sveitsissä vallitsee jännä rauha. Tämä on se syy, miksi mä pidän siitä. Pilven hattara istuu siellä. Wow. Nämä on kyllä mielettömät maisemat. Ja tässä on kirkkoja kyllä. Ja lehmiä. Sussenserkkuja. Itse jos tää näkyy. Tuossa on tommonen padottu järvilöinen siellä, joka on tuo uskomattoman sävyinen. Siis wow, näitä maisemia. Herkot. Siis miksi mä oon ollut Suomessa kaikki nämä vuodet, kun mä olisin voinut täälläkin ajella vaan autolla? Toikin tuolla tonne lumihuippu. Siis tossa. Miten voi olla ton värinen järvi? Patoallas, mikä se nyt on? Aivan uskomaton. Siellä on toi joki. Ihan kuohuuden koskee tosta menee. Wow. Tossa on kyltti, nime. Se on Flygen ja Bernardino. Mikä sieltä Bernardinosta oli kotoisin? Siis Saint Bernard. Aivan. Koirat. Siis Flygeniin voisit mennä hiihtelemään. Ja San Bernardino on myös. Ai sinne kans? Molemmat on hiihtopaikkoja. Ei hän. Molemmissa me ollaan hiihdelty, vai kuinka paljon. Ei hän. Siis nää on kyllä aivan... Nää on siis lähellä sitä meidän lapsuuden kotia. Joo. Relatiivisesti lähellä. Mut
Tää on vielä saksankielistä aluetta. Schlygen ja Sankelilla. Joo. Joo, kai. Kyllä täytyy sanoa, että ei ole tämmönen sveitsiläinen ruska ikävä ollenkaan. Tuolla menee vuoristopurot. Wow. Eihän. Oho. Siellä ne pilvet lepäilee. Siis uskomattomat nämä värit. Mä en tiedä, näkyykö ne tässä kamerassa niin hyvin, mutta ne on niin intensiiviset nämä tällaiset oranssitkin sävyt, että näyttää aika peikeltä tässä kamerassa. Kamera on ihan Alpit on sentään wow. Mira just tossa hetki sitten kertoi, että Ticino kantonin päällä on aina auringonpaistetta ja ihanaa. Niin siellä se kato siintää jo. Bellinzona on 45 kilometriä. Siellä se taivas aukenee. Uskomatonta, että siellä just sanoit ja se oli täysin totta. Aivan. Siis mä en kestä näitä maisemia. Tossakin joku pato. Mut nää ruskavärit siis. Miten mä voisin kertoa teille? Ei teidän on pakko tulla katsomaan ruskaa Alpeita. Ei auta. Ei on pakko. Siis nää maisemat, me en kestä. Tossa. Siis miten ylhäällä me ollaan, kun siis tuolla on tuonne laakso välissä. Eihän. Tuolla on tuonne vesiputous. Eihän. Meni vähän jarrutellaan, niin nyt mä vähän jarruttelen. Se pieni jarrutus. Että se on vaan se, katsot, jos pitää jarruja kuumina. Niin. Aivan uskomattomat nää vuoret. Välistä se menee se meillä. Näetkö sä sen? Ennen kuin mä otin videon. Tuolta me tultiin. Eihän. Täällä me mennään. Tonne päin. Me ollaan siis Ticinon kantonissa nyt. Kantonissa. Ainoa italian kantoni. Ainoa italiankielinen. Kerro meille Ticinosta lisää. Tuossa kuva. Missä sit sä? Missä se? Jumalan kekka, 3. kuva. Missä on? Siinä on kuva siis tuommoisesta kuorma-autosta, jonka nämä pyörät on syttynyt tuleen sen takia, että se on jarruttanut jarruilla eikä moottorijarrutuksella niin kuin me teemme tässä tällä hetkellä. Tää on niin pitkä tää alamäki, että siinä kuumenisi jarrut niin, että ne vois syttyä tuleen. Tää oli se kuvan idea, mutta Hekka on nyt 3 kertaa missannut sen. Liian hyvät maisemat siis. Tsikiri tsekkaakaa nyt. Eihän täällä voi muistaa. Siis tässäkin. Kirkko tuolla ylhäällä. Siis ne on niin hienoja nää. Tän on keksinytkin ihan lehmiä. Sillä ne on. Missä on Suomen lehmät? Vau. Sieltä tulee vuoristo. Vesi alas. Eihän ne on uskomattomia nää maisemat. Tää on kyllä jumalaisen upean näköistä. Ja aurinko paistaa ja elämä kukoistaa. Nyt me olemme saapumassa Bellinzonaan, josta Mira kuulemma osaa tien ulkoa omiin maisemiin. Ei täällä tarvita mitään karttoja. Ei. Se on niinku Helsingistä vaikka Jorvakseen, niin ei tässä karttaa tarvita. No ei. Lehmiä. Missä on Suomen lehmät?